toimiikohan? Suunnilleen ainakin. Kuuluu. Joo, hyvä. Kiitos ensinnäkin kutsusta. Täällähän on vaikuttavan kokoinen yleisö, joka hänin tuskin mahtuu tänne sisään. Mulle paikka oli uusi ja konsepti on uusi, mutta sitäkin ilahduttavampi oli kutsu. Täytyy ensin kertoa sellainen anekdootti tämän vuoden alusta. Me olemme molemmat kaupunginvaltuutettuja, istumme vähän eri puolilla, aika paljonkin eri puolilla valtuustosalia. Ja oli tämmöinen koko valtuuston yhteinen valtuustoseminaari siinä vuoden alussa. Ja sitten meillä oli siellä tämmöinen yhteinen illallinen ja ohje oli sen kaltainen, että menkää istumaan jonkun sellaisen viereen, jonka viereen yleensä ette menisi istumaan tai joka ehkä on niin kuin kauempana omista poliittisista ajatuksista. Ja sitten kun mä huomasin, että Yrjö Hakasen vieressä oli paikka vapaana, niin totesin, että no tämähän on mun paikkani ja menin siihen. Ja mä olin tottunut Yrjön, että Yrjö on paitsi, että hän on valtuuston yksi varmasti aktiivisimmista ja uutterimmista jäsenistä, niin myöskin jotenkin aika totisen oloinen silloin, kun pitää valtuustossa puheita. Mutta sainkin sitten sen illan aikana huomata, että eihän hän nyt itse asiassa niin totinen olekaan, hän on vaan puhunut niin vakavista aiheista. Ja me itse asiassa kävimme koko keskustelun siinä illan aikana niin nimenomaan marksista ja marksismista, ja minusta se oli oikein hauskaa, viehättävää ja opettavaista. Yrjö Hakanen on tosiaan kirjoittanut pamfletin Markkinoiden vai ihmisten hyväksi, kommunistin puheenvuoro, mikä on itse asiassa jo otsikkonakin aika puhutteleva. Mulla on tässä koneella muistiinpanot sen verran lunttaa, mutta en lunttaa sitten enää myöhemmässä vaiheessa iltaa. Nyt me pärjätään. Hyvä. Tästä kirjan sisällöstä. Ensinnäkin Hakanen siinä muistelee varsin kaihoisasti menneitä vuosikymmeniä, niitä vuosikymmeniä, jolloin sosiaalivaltiota vasta oikeastaan luotiin ja millainen henkinen ilmapiiri oli silloin, kuinka tulevaisuuden uskoisia oltiin vasemmistossa ja ehkä yhteiskunnassa laajemminkin, kun laajemmittaista julkista sektoria luotiin, ja hämmästelee, kuinka me olemme nyt ajautuneet pisteeseen, jossa hyvinvointivaltiota ajetaan alas. Hakanen löytää myöskin tälle kehitykselle syyt ja syntipukit. Kyseessä on kapitalismin kriisi, jossa rahapääoma on irronnut reaalitaloudesta ja julkisten menojen leikkaaminen on itse asiassa osa ongelmaa ja laajentaa kriisiä entisestään. Hakanen tarjoaa myöskin lääkkeitä kriisistä ulos. Julkista taloutta ei saa supistaa, verotusta tulee kiristää, työaikaa lyhentää, perusturvaa parantaa, pankkisektori jotakuinkin sosialisoida. Osansa saa myöskin NATO ja Yhdysvallat. Vaikka niiden yhteys ehkä talouskriiseihin ei aivan yhtä ilmeinen olekaan ainakaan Suomen politiikan kannalta. Sitten kirjan 4. luvussa käsitellään otsikolla Onko Suomella varaa hyvinvointiin? Hakasen mielestä oikeastaan mitään taloudellista kestävyysvajetta julkisella puolella ei tosiasiassa olekaan. Laaja julkinen sektori on itse asiassa koko Pohjoismaiden menestyksen salainen resepti. Ja jaettavaa olisi jopa nykyistä enemmän, kun BKTkin on sentään selvästi suurempi kuin 10 vuotta sitten. Palvelut pitää Hakasen mielestä tuottaa julkisesti ja kilpailutus, ulkoistaminen ja yksityistäminen itse asiassa hänen mielestään vain lisäävät yhteiskunnallisia kustannuksia. Kirjan loppuosa keskittyy etupäässä kuntauudistuksen kritiikkiin ja käy läpi parin viime hallituksen toimenpiteitä ja niiden virheitä. Tämän kirjan luettuani, yllätys yllätys, kuitenkaan en kääntynyt kommunistiksi, vaan pikemminkin ehkä oma näkemykseni vahvistui sen lukemisen myötä. Mutta silti jopa tällaisena oikean laidan kokoomuslaisena löysin kuitenkin kirjasta sellaisia kohtia, joita ainakin osaltaan pystyn jopa kannattamaan. Ensimmäinen niistä on tämä viimeksi mainittu kuntauudistuskritiikki. Minusta Yrjö Hakanen kritisoi aivan perustellusti parin viimeisen hallituksen toimenpiteitä kuntakentän uudistamisen suhteen. Etenkin nykyisen hallituksen vetävän kuntauudistuksen osalta täytyy todeta, että olen aivan samaa mieltä siitä, että se on viety läpi harvinaisen taitamattomasti. Ja suurimpina ongelmina on ollut se, että kuntarakennetta ja sosiaali- ja terveyspuolen ratkaisuita ollaan viety eteenpäin eriaikaisesti. Ensin ollaan piirrelty kuntakarttoja ja sen jälkeen vaadittu ottamaan kantaa
tai on vaadittu ottamaan kantaa kuntarajoihin ennen kuin on tiedetty, että minkälaisia sote-ratkaisuja tullaan tekemään. Ja olen Hakasen kanssa samaa mieltä siitä, että tämä on ollut aivan älytöntä. Myöskin siltä osin Hakasen kritiikki on minusta täysin relevanttia, että puolueet ovat todella ideologisesti monella tapaa liudentuneita ja niiden politiikan aatteellisuutta voidaan kyllä peräänkuuluttaa. Monet puolueet ainakin julkisissa kampanjoissaan tulevat hämmentävän lähelle toisiaan. Lisäksi siltä osin Hakanen analysoi finanssikriisiä oikein, että aivan keskeinen ongelma on ollut finanssispekulaation etääntyminen reaalitaloudesta ja ennen kaikkea erinäköisen johdannaisinstrumenttien kautta syntyneet ylimitoitetut taloudelliset riskit rahamarkkinoilla. Tämän allekirjoitan, kyllä näin on käynyt, tosin laajentaisin kritiikkiä, niin kuin teinkin tuossa vähän myöhemmin aika lailla toiseen suuntaan. Lisäksi minusta Hakanen yllättää positiivisesti siinä, että hän ei sorru tällaiseen perustulohaihatteluun silloinkaan, kun hän peräänkuuluttaa laajempaa perusturvaa. Olen samaa mieltä, eivät kaikki tarvitse tukea ja eri elämänvaiheissa tukea tarvitaan hyvin eri tavoin. Lisäksi analysoidessaan Euroopan asioita Hakanen minusta näkee asioita aivan oikein. Meillä ensinnäkin Euroopan keskuspankki on omalla politiikallaan suojellut epäterveellä tavalla pankkeja ja sijoittajien holtitonta riskinottoa. Hakanen näkee myöskin aivan oikein ongelmat siinä, että eurojärjestelmään kuuluu liian erilaisia kansantalouksia. Tämä aiheuttaa monia ongelmia esimerkiksi korkopolitiikassa. Tämän suhteen Hakanen tulee itse asiassa hyvin samoille linjoille kuin monet liberaalit talousajattelijat ovat viime aikoina tulleet. Lisäksi Hakanen analysoi aivan oikein, että pääomat, teollisuus ja työpaikat sekä ympäristöriskit valuvat tällä hetkellä Euroopan ulkopuolelle. Valitettavasti joudun kuitenkin katkaisemaan samanmielisyyteni tähän ja jatkamaan sitten enemmänkin kritiikillä. Nimittäin joudun tyrmäämään ison osan tästä analyysistä ja vielä suuremman osan johtopäätöksistä. Nimittäin Hakanen aivan oikein analysoi, että kyllä yritykset, pääomat, teollisuus, työpaikat ja ympäristöriskit pakenevat Euroopasta, mutta ne pakenevat nimenomaisesti korkean verotuksen, kalliiden tuotantokustannusten ja ylikireiden päästövaatimusten johdosta. Ja näitähän Hakanen on nimenomaisesti vaatimassa lisää, eikä vähempää. Juuri kireä verotus, korporatistinen sopimusjärjestelmä ja ekointoilu on ajanut siihen, että näin on päässyt käymään. Finanssikriisin analyysissä Hakanen vaikkakin sinänsä analysoi aivan oikein, että finanssimarkkinoilla on otettu kohtuutonta riskiä, niin jättää huomioimatta sen, että juuri nimenomaisesti poliittiset päätökset ovat luoneet sen toimintakehikon, jossa sijoittajat toimivat. Ja nimenomaisesti politiikalla on kannustettu liialliseen riskinottoon. Yhdysvaltain asuntolainapolitiikka on siitä yksi kouriin tuntuva esimerkki. Pankkeja kannustettiin lainaamaan myöskin sellaisille asiakkaille, joiden maksukyky oli vähintäänkin heikko. Hakanen näkee spekulatiiviset rahaliikkeet lähtökohtaisen kielteisinä. Tästä olen eri mieltä. Minusta kyllä hyvään markkinatalouteen kuuluu myöskin spekulaatio ja riskinotto, mutta ongelma on ollut se, että riskinotto on ollut kohtuuttoman suurta johtuen siitä, että riski sijoitusten menettämisestä ei ole kohdistunut sijoittajaan itseensä. Markkinataloudessa pitäisi olla niin, että sekä voitot että tappiot ovat yksityisiä, mutta nyt julkinen sektori on ottanut vastatakseen yksityisten sijoittajien tappioista, ja se ei ole markkinataloutta, se on jotakin aivan muuta. Hakanen väittää myös, että Suomi on rikkaampi kuin koskaan, tuskinpa vaan, taloutemme on nimenomaisesti supistunut ja huipputasolta on tultu alas. Hakanen väittää, että hyvinvointivaltiota on ajettu alas, tosiasiassa julkinen sektori on jatkanut paisumistaan koko ajan. Tuloerojen kasvukin on vähän niin ja näin, koska itse asiassa taantuman olosuhteissa tuloerot ovat pikemminkin pienentyneet. Voidaan toki tietysti kysyä, että onko tulojen tasaisuus tai epätasaisuus itseisarvo suuntaan tai toiseen, mutta se on sitten jo isompi yhteiskuntapoliittinen kysymys. Hakanen summeeraa, että tämä on kapitalismin kriisi. Minusta se ei sitä ole. Se on alati paisuneen julkisen sektorin kriisi. Hakanen näkee, että kapitalismi on menossa kohti tuhoa. Minä sanon, että se on ylimitoitettu julkinen sektori, joka on menossa kohti tuhoa, koska maksajia on yhä vähemmän ja ottajia yhä enemmän. Hakanen analysoi kapitalismia myös siten, että kapitalismi on harvojen rikastumista enemmistön kustannuksella, mutta jos katsotaan esimerkiksi sitä, kuinka paljon vapaa markkinatalous on vähentänyt
köyhyyttä globaalisti, niin tätä analyysiä on hyvin vaikea allekirjoittaa. Kirjan isoimpia puutteita on minusta kvantitatiivisen analyysin puute. Siinä on jätetty huomiotta julkisen sektorin jatkuva paisumistendenssi, samoin kuin veroasteen pitkän tähtäimen kiristymistendenssi. Hakanen kyllä mainitsee sen, että verotus on tällä hetkellä keveämpi kuin se oli vuonna 2000, ja 2000 se oli huipussaan, mutta sen jälkeen, vaikka se on vähän laskenutkin, niin viime vuosina se on taas jatkanut kiristymistä, että jos me otetaan pitkän tähtäimen tendenssi, niin kyllä se on ollut jatkuvasti kiristymään päin. Myös velkaantumisen osalta puuttuu kvantitatiivinen analyysi. Hakanen ei ota huomioon, paljonko me olemme velkaantuneet ja kuinka tendenssinomaisesti. Sosiaalikysymyksistä Hakanen kantaa huolta syrjäytyneistä nuorista, mutta toisaalta sivuuttaa passivoivan sosiaaliturvan ja ennen kaikkea sosiaaliturvan ja matalapalkkatöiden välisen rajapinnan kannustinongelmat, jotka tässä kysymyksessä ovat mielestäni aivan keskeisiä. Hakasen ratkaisuehdotuksista. Jos työaikaa lyhennettäisiin entisestään, se lisäisi yritysten tuotantokustannuksia, mikä kiihdyttäisi edelleen teollisuuden alojen pakoa Euroopan ulkopuolelle. Jos pääomatulojen verotusta kiristettäisiin, niin siirtyminen olisi vieläkin helpompaa, koska nykyaikana pääomat siirtyy likipitäen klikkaamalla netissä niin maasta toiseen. Lisäksi Hakasen verolaskelmat ovat kovasti mekanistisia. Hakanen laskee, että jos verotusta kiristetään jonkin verran, niin se tuo vastaavassa suhteessa verotuloja myöskin julkiseen kassaan. Näinhän ei toki ole. Maksimaalinen veroaste ei tarkoita maksimaalista verokertymää, koska sekä yksilöt että yritykset myös reagoivat muuttuneisiin taloudellisiin kannustimiin. Jos verotus kiristää, se vähentää halukkuutta työllistää, vähentää myös mahdollisuuksia työllistää ja yrittää. Vastaavasti verotuksen keventäminen lisää yrityksen mahdollisuuksia työllistää ja tehdä uusia investointeja. Lisäksi kirjasta puuttuu pohdinta taloudellisista kannustimista inhimillisen toiminnan motivaattorina. Ja isona kysymyksenä, jos pankkisektori sosialisoitaisiin, tai ylipäätään sosialisoitaisiin yritystoimintaa laajassa mitassa, se tarkoittaisi spekulaation siirtymistä yksityisiltä julkiselle sektorille. Ja minä väitän, että tämä olisi vakautta heikentävä toimenpide. Koska asian pitäisi olla niin, että yksityinen ottaa taloudellista riskiä ja julkinen sektori turvaa. Jos meillä on laajasti sosialisoitu pankki- ja yrityskenttää, spekulaatio siirtyy julkisen sektorin ja veronmaksajan harteille. Muutamia muita huomioita. Hakanen laittaa pohjoismaisen menestyksen laajan julkisen sektorin piiriin. Minä väitän, että Pohjoismaat ovat menestyneet siitä huolimatta, että niillä on kovin laaja julkinen sektori, mikä perustuu ennen kaikkea siihen, että meillä on laaja luottamuksen kulttuuri. Kun me luotamme toisiimme, kun meillä on kohtalaisen yhtenäiset kulttuuriset taustat ja arvot, niin kaupankäynti on paljon helpompaa kuin sellaisissa olosuhteissa, joissa luottamuksen kulttuuri on vähäisempää. Mutta julkisen sektorin taloudelle aiheuttamat haitat ovat Pohjoismaissa aivan samanlaisia kuin muuallakin Euroopassa. Itse asiassa Ruotsissa ollaan siirrytty pikkuhiljaa yhä vapaampaan politiikkaan. Siellä on nähty, että julkisen sektorin laajenemisella on rajat. Palveluiden tuottamisesta on myöskin kiinnostavaa todeta tämä, että kun Hakanen kirjoittaa, että kilpailulla on taipumus johtaa yritysten ketjuuntumiseen, keskittymiseen, kartelleihin ja monopoleihin. Ja Hakanen on osittain oikeassa, koska tällaista on käynyt monessa sellaisessa tapauksessa, jossa ollaan lähdetty ostamaan julkisia palveluita yksityisiltä tuottajilta, mutta minä väitän, että kunnat ovat itse asiassa laajasti epäonnistuneet tässä kilpailuttamisessaan sikäli, että kunnat kilpailuttavat eikä asiakkaat kilpailuta. Se ei ole silloin oikeaa markkinaa. Markkinat syntyy silloin, kun on useita tuottajia ja useita asiakkaita. Se ei ole tilanne silloin, jos meillä on kunta muutaman vuoden välein kilpailuttaa jonkun toimintonsa. Pitäisi olla siten, että esimerkiksi juuri palveluseteleiden avulla kilpailutus tapahtuu asiakkaasta käsin. Lisäksi hyvä kysymys on se, että jos ketjuuntuminen, keskittyminen, kartellit ja monopolit ovat huono asia, niin eikö silloin ole itse asiassa todettava, että nimenomaisesti julkisella sektorillahan tällainen toiminta toteutuu paljon useammin. Lisäksi Hakanen laskee valtion menettäneen tuloja valtionyhtiöiden yksityistämisen myötä. Tässä Hakanen jättää huomiota esimerkiksi sen, että jos Soneran osakkeet oltaisiin myyty 90-luvun lopulla, niin valtion velka oltaisiin niillä rahoilla kuitattu hyvinkin nopeasti. Lisäksi tässä jää huomiota myöskin se, että valtionyhtiöt
monella tapaa häiritsevät markkinoiden toimintaa. Me huomataan se esimerkiksi siitä, että verorahoitteinen Yleisradio pärjää varsin paljon paremmin nykyisessä tilanteessa kuin ne mediayhtiöt, jotka joutuvat kilpailemaan vapailla markkinoilla. Ja Yle myöskin omalla turvatulla asemallaan häiritsee niiden toimintaa. Käsitellessään julkista velkaa Hakaselta puuttuu vaihtoehtoiskustannuksen käsite, mikä sotkee hänen talousajatteluaan. Velka-asiassakin Hakanen haluaisi siirtää taloudellisen vastuun ja keinottelun julkiselle sektorille, koska Hakanen näkee siten, että velkaa voidaan ottaa, jos se tehdään investointeihin. Investointeihin kuuluu tietystikin aina jonkinnäköinen riski, ja jos se on julkisen sektorin riskiä, niin se on silloin veronmaksajan riski. Sitten viimeisenä yleisiä huomioita, joista olisin toivonut hieman lisää tähän kirjaan. Hakanen puhuu paljon oikeudenmukaisuudesta. Hyvä, mutta syvempi moraalianalyysi puuttuu. Mikä oikeastaan on oikeudenmukaisuutta? Onko oikein se, että verotetaan toisen työtä ja toisen uutteruuden tuloksia? Hakanen myös sanoo olevansa ihmisen puolella taloutta vastaan ja kritisoi ihmisen arvon mittaamista vain rahassa. Hyvä. Mutta eikö Hakanen itse mittaa ihmistä nimenomaisesti rahalla, kun näkee niin suurena ongelmana sen, että jos toisella on enemmän kuin toisella? Eikö tämä maailmankatsomus nimenomaisesti ole täysin materialisti? Hakanen näkee talouden ja markkinat ihmisistä irrallisina voimina, vaikka tosiasiassa markkinat ja talous ovat osa inhimillistä ihmisen toimintaa. Kiinnostava lause kirjasta. Yritysten toimintaa eivät ohjaa ihmisten tarpeet, vaan liikevoittojen tavoitteet. Kuinka nämä ovat vastakkaisia? Eikö nimenomaisesti liikevoittojen tavoittelu synny ihmisen inhimillisistä tarpeista? Eivätkö markkinat muodostu meistä jokaisesta ihmisestä, kun me toimimme kuluttajina ja teemme taloudellisia valintoja? Hakanen ymmärtää viisaasti väistellä talouskasvukritiikkiä, joka sinänsä on ollut vasemman laidan liikkeelle usein tyypillistä. Tämä kritiikki kannattaakin väistää, etenkin jos edustaa vahvan julkisen sektorin kannattavaa ideologiaa. Nimittäin, jos haluamme, että julkinen sektori paisuu ja että sosiaalietuudet kasvavat, se edellyttää jatkuvaa talouskasvua. Nimenomaisesti sosialismi edellyttää jatkuvaa taloudellista kasvua. Kapitalismi ei sitä välttämättä tarvitse, mutta kylläkin mahdollistaa sen. Hakasen ajattelussa on myös muutama ristiriitaisuus, johon haluan kiinnittää huomiota. Ensinnäkin hän monessa yhteydessä vaatii kansan, laitetaan lainausmerkkeihin kansan, ja sitten toisaalta yksilöiden mielipiteiden kysymistä. Pitäisi olla enemmän lähidemokratiaa ja vaikuttamisen mahdollisuuksia. Toisaalta Hakanen on kuitenkin valmis loukkaamaan yksityistä omistusoikeutta kyselemättä kiristämällä verotusta ja sosialisoimalla teollisuuden alalla. Toinen hauska ajatus on. Hakanen huomauttaa, että bruttokansantuote on 10 vuodessa kasvanut 50 miljardia euroa suunnilleen. Toki tietysti jättää mainitsematta sen, että se on laskenut viimeisten vuosien aikana jonkin verran. Mutta Hakanen tekee tästä johtopäätöksestä, tästä faktasta, että bruttokansantuote on isompi nyt kuin mitä se oli 10 vuotta sitten, sen johtopäätöksen, että myös jaettavaa on enemmän. Toisaalta voitaisiin nostaa esille sekin kysymys, että jos nyt on näin paljon parempi tilanne kuin 10 vuotta sitten, niin jos tästä jonkin verran leikattaisiin, mitä Hakanen pitää pahana, niin olisivatko sen seuraukset todella niin mittavat julkiselle hyvinvoinnille kuin mitä Hakanen pelottelee, jos kuitenkin 10 vuotta sitten tultiin noin paljon vähemmällä toimeen. Demokratia pitäisi ulottaa Hakasen mielestä talouden alalle. Minusta tämä on orwellilaista uuskieltä. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että yksilön oma valinnanvara, taloudelliset mahdollisuudet jäävät pienemmiksi ja yhä suuremmasta osasta päättää kollektiivi, käytännössä poliitikot. Viimeisenä totean sen, että tässä tekstissä esiintyy Karl Marx tiuhaan tahtiin. Sama herra, josta keskustelimme silloin vuoden alkuvaiheissa. Marx on minusta hieno filosofi, mutta toisaalta minusta kyllä myöskin kuuluu filosofian historiaan. Ja en osannut päättää kirjaa lukiessa, että onko Yrjö Hakanen ihailtavan uskollinen periaatteilleen, tinkimätön idealisti vai uskomaton jääräpää, jonka aatetta ei mikään todistusaineisto pysty muuttamaan.
Tähän kysymykseen saatte itse muodostaa johtopäätöksen, kun luette Hakasen kirjan, jota on ilmeisesti mahdollista ostaa tuolta ulkopuolelta ja tukea sillä kommunistisen puolueen toivoa. Päätän esittelypuheenvuoroni tähän. Kiitos. Kiitoksia. Niin kuin tästä edellisestä ilmeni, niin me olemme sopineet, me arvioimme toistemme kirjoja ja myöhemmin keskustelussa ehkä sitten voimme kommentoidakin, mutta Villen kirja ansaitsee tunnustusta kyllä siitä, että hän pyrkii perustelemaan poliittisia kannanottojaan aatteellisesti, moraalisesti ja eettisillä perusteilla. Ja tämähän on hyvin harvinaista näinä aikoina, jolloin politiikkaa yleensä perustellaan vain hallinnollisilla ja taloudellisilla pakoilla. Toinen asia, josta Ville Rydmanin kirja ansaitsee tunnustuksen, on se, että hän kertoo avoimesti myöskin ne, sanoisiko, pidemmälle tai lopulliset päämäärät, pidemmälle tähtäävät päämäärät, joista kokoomuksessa yleensä vaietaan tai hyvin vähän kerrotaan. Että mihin oikeistolaisella politiikalla sitten yhteiskunnan suhteen loppujen lopuksi pyritään. Ja hän esittää selvästi hyvinvointivaltion tai niin kuin hän sanoo sosiaalivaltion purkamista. Tilalle tulisi markkinoiden mahdollisimman täydellinen vapaus. Julkinen sektori supistettaisiin oikeuslaitokseen, poliisiin, armeijaan ja jonkinlaiseen suppeaan köyhään apuun, niin kuin kirjoittaa. Ja kuten tässä edellä jo oikeastaan tuli esillekin, niin yksityinen omistusoikeus on Ville Rydmanin mielestä kaikista oikeuksista ensisijainen, tärkein. Siitä hän johtaa sitten tai sille hän alistaa kaikki muut oikeudet. No, tähän ohjelmaan kuuluu myöskin sosiaaliturvan alentaminen, jotta työntekijät saadaan tekemään töitä matalimmillakin palkoilla. Progressiivisen verotuksen korvaaminen matalalla tasaverolla, jolla sitten hoidettaisiin nämä minimivaltion välttämättömät tehtävät. Ammattiyhdistysliikkeen aseman heikentäminen sekä kehitysyhteistyön ja humanitaarisen maahanmuuton lopettaminen. Ainakin näissä olosuhteissa. Perustelut ovat hyvin vahvasti ideologisia ja moraalisia. Ville mielestä hyvinvointivaltio perustuu kyyniseen ihmiskuvaan, jossa ihminen on ilman julkista kaitsemista kyvytön tekemään hyvää. Ja tällä tavalla hänen mielestään sosiaalivaltio rapauttaa moraalin ulkoistamalla yksilön oman vastuun. Hän rajaa moraalin ja hyvän tekemisen hyvin selvästi vain yksilön ominaisuudeksi. Kuitenkin jokainen meistä syntyy ja kuuluu erilaisiin yhteisöihin. Koulutus, työ, palvelu, kulttuuri, perinteet, monet asiat muovaavat meidän arvoja ja meidän tekomme muovaavat myöskin niitä yhteiskunnallisia käytäntöjä, niitä rakenteita ja perinteitä, jotka ylläpitävät arvoja tai muokkaavat niitä. Eli minun kysymykseni on, miksi moraalista vastuuta olisivat vain yksilötason teot, eivätkä talouden ja yhteiskunnan rakenteita koskevat yhteiset tai kollektiivisemmat ratkaisut. Tämä on aika tärkeä kysymys myöskin ajatellen kapitalismia. Ja sen arvio varmaan on se meidän suurin ero. Kapitalistisen järjestelmän toimintaa ei mielestäni voisi selittää vain yksilöiden hyvällä tai pahalla tahdolla. Ei myöskään vain markkinoilla, joihin Ville viittaa.
Kapitalismissa on minusta kysymys ennen muuta työn ja pääoman välisestä yhteiskunnallisesta suhteesta, jota hallitsee pääoman jatkuva pyrkimys arvon lisäykseen. Tässä mielessä yksilö on myöskin kapitalismissa alistetussa asemassa ja tavallaan vieraantunut niistä välineistä, joilla hän sitten tuottaa tätä vaurautta, eikä pysty hallitsemaan sitä, miten hänen työnsä tuloksia käytetään. No, toinen tässä kirjassa esitetty keskeinen perustelu hyvinvointivaltiota vastaan on taloudellinen. Sosiaalivaltio heikentää motiivia taloudelliseen aktiivisuuteen ja tuo ihmisille houkuttimen ryhtyä vapaamatkustajaksi. Villen mukaan sosiaalivaltiolla on sisäsyntyinen taipumus paisua ja velkaantua. Tämä johtuu jotenkin sosiaalivaltion ominaislaadusta, mutta myöskin osaltaan demokratiasta, jossa, ja varsinkin silloin, kun siitä puuttuvat vahvat johtajat, valtiomiehet, jotka kykenevät ajamaan läpi kansalaisten vastustamiakin ratkaisuja. Kreikka ja Italia ovat hänen kirjassaan esimerkkejä siitä, miten sosiaalivaltion paisuminen johtaa vararikkoon. No, näitä teesejä vastaan puhuvat mielestäni monetkin tosiseikat. Ensinnäkin kansainvälisissä vertailuissa taloudellisesti parhaiten menestyvät sellaiset maat, joissa on laaja julkinen sektori ja laajat tehtävät tällä julkisella sektorilla. Ja kun Ville äsken puhui luottamuksesta, niin voi kysyä, että mistä se luottamus sitten syntyy, jos ei tunnusteta tämän laajan julkisen sektorin ja hyvinvointivaltion merkitystä. Toiseksi, se mikä on paisunut viimeisen 10-20 vuoden aikana hallitsemattomasti, ei ole sosiaalivaltio, vaan finanssimarkkinat. Niiden roolia Ville ei yllättäen oikeastaan tarkastele lainkaan. Vaikka juuri rahoitusmarkkinoilla on ratkaiseva merkitys koko taloudelle ja muun muassa velkakriisiin. Kolmanneksi, valtion ja valtioiden velkaantumisen pääsyy ei mielestäni ole ollut sosiaalisten menojen kasvu, jota Ville korostaa syynä, vaan julkisen sektorin tulojen vähentyminen. Ja se taas johtuu monista seikoista. Pysyväksi muodostuneesta joukkotyöttömyydestä, veroasteen alentamisesta, vähemmän verotettujen pääomatulojen osuuden kasvamisesta erilaisten tuloratkaisujen seurauksena, valtioiden ja kuntien kannattavien yritysten yksityistämisestä ja myöskin siitä, että pankkijärjestelmän pelastamiseksi on siirretty valtavassa määrin yksityistä velkaa julkiseksi velaksi. No, Ville toistaa tässä kirjassa useampaan kertaan äskenkin esittämänsä teesin siitä, että julkinen sektori jatkaa yhä kasvua. Tämä on asia, joka tietysti riippuu siitä, mihin vuoteen kukakin mitäkin vertaa. Ja tässä on todella tärkeää se, että katsellaan pidempää aikaväliä. Ja kun puhutaan Suomesta, niin taitekohta selvästi osuu 90-luvun alkupuoliskolle. Silloin julkisen sektorin osuus virallisten tilastojen mukaan bruttokansantuotteesta lähenteli 65%. Silloin oli myöskin talouslama, joka suhteellisesti sitten nosti tätä osuutta. Ja sen jälkeen on tultu alaspäin. Siinä on ollut talouden suhdanteesta riippuen vähän nousua ja laskua 2008 kohdalla esimerkiksi. Mutta se linja on aika selvä. Noin 10% on tämän 20 vuoden aikana tultu alaspäin tässä julkisen sektorin bruttokansantuoteosuudessa.
Ja se tarkoittaa rahaksi muutettuna noin 20 miljardia euroa vuositasolla. Se on aika iso selitys jo sille, mistä puhutaan, kun puhutaan julkisen sektorin tai sosiaalivaltion rahoitusongelmista. Tätä samaa arviota siitä, että ollaanko nyt ajamassa alas hyvinvointivaltiota vai ei, niin voi tietysti katsoa monella muullakin mittarilla. Esimerkiksi valtion työntekijöiden määrä on vähentynyt, se on ihan selvä suunta. Me voidaan myöskin todeta, että veroaste on vähentynyt. Siinä on pieniä eroja, mutta se suunta on ihan selvä. Niin ikään sieltä 90-luvun puolivälistä tänne päin tultaessa. Valtion yhtiöt on lähestulkoon kaikki joko yksityistetty tai viety pörssiin, niin edelleen. Eli hyvin selviä muutoksia on tapahtunut tämän julkisen sektorin sekä tehtävissä että osuudessa. Lisäksi merkittävä osa julkisen sektorin rahoista menee tulonsiirtoina yksityisille yrityksille. Esimerkiksi kuntien rahoista yhä suurempi osa valuu terveysbisnekseen, vanhuspalvelubisnekseen ja tämän kaltaisiin yksityisiin hankkeisiin. Eläkerahastoissa on entistä enemmän rahaa, joka näyttää kasvattavan julkista sektoria, kun siellä on yli 150 miljardia euroa. Mutta kun katsotaan, mitä sillä rahalla tehdään, niin sillähän ei tällä hetkellä makseta eläkkeitä. Ne maksetaan siitä uudesta rahasta, jota kertyy eläkerahastoihin maksuina ja sijoitusten tuottoina. Tämä 150 miljardia pyörii pääasiassa yksityisille markkinoille tehtyinä sijoituksina ja siellä taas eteenpäin. No Villen mukaan yksityiset markkinat toimivat tehokkaammin kuin julkiset palvelut. Ja toki on yksityisiä yrityksiä, jotka toimii tehokkaammin kuin jotkut julkiset virastot tai laitokset tai palvelut. Mutta kun tätäkin asiaa katsotaan kokonaisuutena, otetaan vaikka koulutusjärjestelmä tai terveydenhuoltojärjestelmä, niin Yhdysvaltoja varmaan voidaan pitää semmoisena maana, jossa tätä Villen teesiä on hyvin pitkälle testattu ja pitkään testattu, jossa siis koulutus ja terveydenhuolto perustuu erittäin suuressa määrin yksityisiin markkinoihin. Kaikilla mittareilla, tämä varmaan joudut myöntämään, niin Yhdysvaltojen koulutus- ja terveydenhuoltojärjestelmä ovat tehottomampia kuin Suomen tai Pohjoismaiden vastaavat järjestelmät, kalliimpia ja tuottavat niin kuin yhteensä ottaen huonompia ja eriarvoisempia tuloksia. No, lopuksi haluaisin kiinnittää huomiota siihen, että Villen kirjasta puuttuu kokonaan kysymys siitä, miten tulot jakaantuvat ja miten se vaikuttaa asioihin. Ja ilmeisesti tämä ei ole mielestäsi tärkeä kysymys, mutta tässä me ollaan selvästi eri mieltä. Hyvinvointivaltio tasotti aikoinaan, kun sitä rakennettiin, niin Suomessa tuloeroja, mutta 90-luvun puolivälistä alkaen nämä tuloerot on alkanut kasvaa ja Suomessahan se muutos on ollut poikkeuksellisen nopea. Ja se muutos on johtunut ennen muuta pääomatulojen kasvusta. Ja mun mielestä on monia semmoisia taloudellisia lukuja, joita on tärkeä miettiä ja nostaa esille silloin, kun puhutaan, että hyvinvointivaltiota ei voida rahoittaa tai sosiaalivaltio on paisunut yli äyräittensä. Jos palkkojen osuus kansantulosta olisi samaa tasoa kuin se noin pitkällä aikavälillä oli, 70-80-luvulla, aina 90-luvun alkuvuosiin asti, niin meillä olisi nyt keskimäärin 10 miljardia euroa vuodessa enemmän rahaa palkoissa kuin tällä hetkellä on. Ja siitä tietysti seuraisi yhtä ja toista.
työllisyyteen, sosiaaliturvaan, julkisiin palveluihin. Tai jos Suomessa verotettaisiin pääomatuloja keskimäärin yhtä paljon kuin Euroopan unionin maiden keskitaso on, niin meillä olisi valtion ja kuntien verotuloja vuositasolla viimeksi tilastoitujen eli 2011 verotietojen perusteella noin 4 miljardia euroa enemmän vuodessa. Ja en väitä kirjassani, että tämä on joku mekaaninen asia, että kun vaan lisätään veroa, niin tulee täsmälleen joku summa, joka näkyy tilastoista, vaan yritän kuvata sitä, että jos ajatellaan viimeksi käytettyjä verotietoja, niin tätä suuruusluokkaa ne olisivat niillä tiedoilla. Ja se, että sillä on vaikutusta ihmisten käyttäytymiseen, niin pätee moneen suuntaan. Usein unohdetaan se, että julkinen talous ei ole suinkaan jotain, joka on pois muulta taloudelta, vaan se vaikuttaa positiivisesti myöskin muuhun talouteen, useimmissa tapauksissa ehkä jotain nyt sotien käynnistä lukuunottamatta. Eli mun teesini on se, että nykyisessä talouskriisissä ja siinä, mitä Ville kutsuu sosiaalivaltion kriisiksi, ei ole kysymys siitä, että olisi liian vähän rahaa. Päinvastoin on kysymys siitä, että pääomat ovat ylikasautuneet, on paisunut valtava kuvitteellisen virtuaalitalouden spekulaation pyramiiditalous, keinottelutalous ja yhä suurempi osa siitä tuloksesta, jota tehdään yrityksissä ja muualla taloudessa, niin sijoitetaan tähän puhtaaseen keinotteluun siellä kasinotalouden piirissä. Ja silloin tietysti seurauksena on se, että ei synny uutta arvoa reaalisessa taloudessa. Ei synny myöskään uusia käyttöarvoja, hyödyllisiä arvoja ihmisille, jotka voisivat sitten paitsi saada työtä, niin myöskin turvata monella tavalla omaa pärjäämistään ja elintasoa. Eli me tarvitaan toimenpiteitä, jotka kulkee juuri päinvastaiseen suuntaan kuin mitä Ville kirjassaan esittää. Minun mielestä me ei tarvita todellakaan hyvinvointivaltion alasajoa, vaan me tarvitaan muutosta työn ja pääoman väliseen tulonjakoon työn hyväksi. Me tarvitaan toimia, joilla voidaan ohjata tätä tulosta, joka työstä syntyy, niin reaaliseen talouteen eikä keinotteluun kuvitteellisilla markkinoilla. Me tarvitaan toimia, joilla rajoitetaan niiden suurten toimijoiden valtaa, jotka hallitsevat nyt rahoitusmarkkinoiden kautta muuta taloutta. Ja ne suuret toimijat ei ole mitään kasvottomia markkinavoimia, vaan niitä on 12-20 suurta kansainvälistä pankkia ja niiden kytkökset sitten tänne suomalaiseen rahoitusjärjestöön. Ja nämä toimet on välttämättömiä, jotta saataisiin aikaa myönteistä kehitystä. Samalla mä väitän, että se kehitys, jota Marx ennakoi hyvin kaukonäköisesti puhuessaan kapitalismin korvaamisesta sosialismilla ja lopulta kommunistisella yhteisöllä, niin on jotain, joka ei perustu pelkästään siihen, mitä Marx joskus on kirjoittanut. Ja että me jääräpäisesti olemme sillä kannalla tai utopistisesti ajattelemme sillä tavalla, vaan se on itse asiassa saanut vahvistusta siitä, mitä tapahtuu tänä päivänä meidän ympärillä. Sekä siitä tuhosta, jota kapitalismi aiheuttaa, että siitä kehityksestä, jota kapitalismin sisällä tapahtuu, jossa työntekijöiden osaaminen, yhteistyö, erilaiset yhteisvarannot, julkiset palvelut, energian säästäminen, luonnonvarojen säästäminen, tämänkaltaiset tekijät ratkaisevat entistä enemmän sen, millä tavalla talous ja yhteiskunta kehittyy. Kiitoksia.
Kiitos. Haluaisitko lyhyesti kommentoida tässä välissä toistemme esittelyjä, tekemiä esittelyjä ja sitten päästään yleisö ääneen? Ihan kuinka järjestäville. Jos tuntuu, että tässä toisen esittelyssä tuli sellaisia. Mä oikeastaan tuosta spekulaatiosta sinällään, että siis markkinathan tietysti toimii sillä tavalla, että jos jollekulle... Jos jossakin on pääomia, joita riittää sijoitettavaksi asti, niin tyypillisesti yksilö tai yritys lähtee pohtimaan, että millä tavalla hän pystyy saamaan sitten sille ylimääräiselle pääomalle jonkinnäköistä tuottoa. Miettii, että laittaako tavalliselle pankkitilille, ostaako kiinteistöä, jotain kiinteää, sijoittaako johonkin osakemarkkinoille tai vastaavaan. Ylipäätään siis tällainen pääoma hakeutuu yleensä johonkin sijoituskohteeseen. Sitten on sijoittajasta itsestään kiinni, että kuinka riskialttiiseen sijoituskohteeseen hän päättää sitten pääomansa sijoittaa. Ja jos sijoittaa kovin riskialttiiseen, niin silloin on suuri riski sitten myöskin menettää. Mahdollisuuksia on myöskin, että pääoma tuottaa sitten tavanomaista enemmän myöskin lisää hyvää sijoittajalleen. No sinänsä Yrjö Hakanen on aivan oikeassa siinä, että kyllä tämän suhteen niin viimeisen 10 vuoden ajan niin sijoittajat ovat ottaneet kohtuutonta riskiä, mutta väitän, että keskeinen syy sille, että kohtuutonta riskiä on otettu, on ollut nimenomaisesti siinä, että ei olla pidetty sellaista vaihtoehtoa todennäköisenä, että pahimmassakaan skenaariossa sen riski joutuisi kantamaan itse, vaan että meillä on harjoitettu nimenomaisesti sellaista politiikkaa, että valtiot eivät ole antaneet pankkien kaatua. Tämä ei ole oikeaa markkinataloutta. Oikeassa markkinataloudessa liian suurta riskiä ottava joutuu myöskin sen riskin sitten negatiivisessa skenaariossa itse kantamaan. Ja jos pankki ottaa liiallista riskiä, niin silloin pankin pitää antaa kaatua. Näin sen pitäisi mennä, ja jos kaikki tiedostavat sen, että julkinen sektori ei pahimmassakaan tilanteessa tule yksityisen sijoittajan avuksi, niin väitän, että tämä on kaikista paras keino vähentää epätervettä spekulaatiota markkinoilla. Mutta siinä Yrjö Hakanen on kyllä väärässä, että tämmöinen spekulatiivinen sijoittaminen ei toisi mitään hyvää yhteiskuntaan. Nimittäin jos meillä on sellainen tilanne, että meillä on henkilö tai yritys, jolla on ylimääräistä rahaa, jolle toivoisi enemmän tuottoa, ja sitten meillä on taas toinen yrittäjä, jolla on hieno liikeidea, mutta hänellä ei ole taas pääomia toteuttaa sitä, niin tässä tapauksessa nimenomaisesti sijoittaja, joka näkee, että tässä hänen yrityksessään on ehkä mahdollisesti tuottopotentiaalia, voi sijoittaa rahansa siihen, ja tällaisessa tapauksessa kyllä sijoittaminen tuottaa yhteiskunnallista lisäarvoa. Kysymys on vaan siitä, että onko meillä kannustimet sijoittamisessa kohdallaan sen suhteen, että riskin joutuu myöskin sitten sijoittaja itse kantamaan. Minusta sekä voittojen että riskien tappioiden pitäisi olla yksityisiä, eikä niitä sopisi sosialisoida yhteiskunnalle. Joo, varmasti tässä itse kullakin tekee mieli kommentoida, mutta lyhyesti pariin asiaan. Ensinnäkin minusta on selvää, että talouteen vaikuttaa ja taloudessa on monia tekijöitä. Ja sellainen ajatus, että yritykset, rahoittajat tai ihmiset tekisivät ratkaisuja pelkästään esimerkiksi sen perusteella, mikä on veroaste tai joku muu yksittäinen tekijä jossain maassa tai alueella, niin on kovin puutteellinen. Me nähdään itse, miten investointeja virtaa eri suuntiin, markkinoita on monenlaisia ja yritykset hakee omasta toiminnastaan riippuen niin useita erilaisia ratkaisuja. Ne ei suinkaan ohjaa rahojaan pelkästään sinne, missä esimerkiksi verotus on matala, vaan monet yritykset investoi aivan päinvastaiseen suuntaan. Tiedämme esimerkiksi erään Nokia-nimisen yhtiön, samoin kuin Suomen metsäteollisuuden ja eräät muut, jotka on hukannutkin valtavia määriä miljardeja yrittäessään vallata Amerikan markkinoita. Ja,
tai investoidessaan Saksaan ja niin edelleen. Että tältä osin mä kaipaan niin kuin monivivahteisempaa tarkastelua. Toinen asia koskee sitten tätä finanssikeinottelua, niin nyt se on totta tietysti, mitä Ville äsken sanoi, että on yritystoimintaa, jossa on ideaa, mutta puuttuu pääomia ja joku voi antamalla pääomia edesauttaa sitä, että se lähtee liikkeelle. Mutta se, mitä itse arvostelin, on eri juttu. Meillä on nyt tapahtunut semmoinen kehitys, jonka seurauksena puhtaasti tällaiseen kuvitteelliseen johdannaiskaupalla ja muulla tapahtuvaan keinotteluun käytetään maailmassa noin 20 kertaa enemmän, tai siinä liikkuu 20 kertaa enemmän rahaa vuodessa kuin on kaikkien maailmassa tuotettujen tavaroiden ja palvelujen arvohinnassa mitattu. Eli siellähän ei ole kysymys siitä, että on johonkin yritysideaan laitettu rahaa, vaan siellä yritetään erilaisilla odotusarvoilla ja kurssiheilahteluilla tienata äkkiä rahaa tekemättä mitään reaalista tuotantoa tai työtä. Ja tämä on todellinen ongelma. Ja se on varsinkin ongelma silloin, jos me puhutaan työllisyydestä, sosiaaliturvasta, julkisesta palvelusta ja muusta. Jollain tavalla täytyy tietysti jonkun luoda myöskin tässä maassa ja maailmassa jotain reaalisia arvoja. Ja jos kaikki keskittyy vaan tähän keinotteluun erilaisilla kuvitteellisilla arvoilla, niin hullustihan meidän käy, se on ihan selvä. Monopolisoituminen on sitten kolmas kommentti, niin Ville ehkä tässä nyt vähän tämän kunta-asian takia päätyi esittämään aika yksipuolisen arvion siitä, mitä tämä ketjuntuminen ja monopolisoituminen tarkoittaa. Eihän ketjuntuminen ja monopolisoituminen ole mitenkään ominaista vain niille palveluille, joita kunnat on ostanut yksityisiltä aloilta asfalttikartelleineen tai terveystalojen bisneksineen. Monopolisoitumista tapahtuu mitä suurimmassa määrin ja on kauan aikaa tapahtunut juuri siellä, missä sinun kuvauksesi mukaan asiakkaat ikään kuin kulkevat, ohjaavat rahaa. Eli vaikkapa pankkisektori tai meidän vaikka rakennusala täällä pääkaupunkiseudulla tai energia-ala, jossa maissa, joissa julkisella sektorilla ei ole energiatuotannossa merkitystä, niin on valtavat jättimäiset energia-alan yksityiset monopolit. Ja sitten viimeinen kommentti, asia, joka mun mielestä on tärkeä, jota itsekin olisin mielelläni käsitellyt enemmän, jos olisi siihen nyt ollut mahdollisuus tuossa kirjassa, mutta joku on asia, joka puuttuu kokonaan Villen kirjasta, ja se on se, että työn tuottavuus on noin yleisesti ottaen kuitenkin kasvanut ja kasvaa. Ei koko ajan eikä yksiviivaisesti esimerkiksi jonkun Nokian romahdus tai tämmöiset, niin Suomessa kansantalouden tasolla tietysti näkyy siinä, että työn tuottavuudessa tapahtuu heilahdusta, mutta ollaan, sanoisiko, ihmiskunnan historiassa ja työn historiassa, niin kyetään samalla työajalla tuottamaan entistä enemmän. Ja nyt iso kysymys on se, että mihin tämä työn tuottavuuden kasvun tuoma hyöty kääntyy ja miten se jaetaan. Ja mun mielestä siinä esimerkiksi työajan lyhentäminen tai investoiminen uusiin työpaikkoihin samalla, kun toiset ei joudu tekemään tolkuttomasti töitä, niin se on ihan järkevä tapa käyttää työn tuottavuuden kasvun tuomaa niin kuin liikkumavaraa, jos näin sanoisi. Ja tässä mä en puhu nyt mistään niin kuin kvartaalitaloudesta, vaan mä puhun siitä ajasta, jota me on eletty, jona aikana työn tuottavuus on kasvanut valtavasti, ja sitä käytettiin aika paljon silloin, kun rakennettiin niin sanottua hyvinvointivaltiota. Sitä käytettiin siihen, että lyhennettiin työaikaa,
tehtiin erilaisia julkisia sosiaaliturva- ja muita järjestelmiä. Mutta nyt ikään kuin väitetään, että se ei enää olekaan mahdollista, tai unohdetaan, sivutetaan se kokonaan. Minusta se on virhe, ja siinä työväenliikkeellä ja vasemmistolla on kyllä niin kuin iso haaste nostaa tämä kysymys uudelleen esiin. Kiitos. Mä voisin kuvitella, että yleisössä joku haluaisi myös tässä vaiheessa jo hiljalleen sanoa jotain. Rohkeasti vaan kättä pystyyn. Siellä, mä voin yrittää tätä mikkiä tuoda vähän lähemmäs, mutta en ehkä pääse ihan sinne asti. Hello. Ladies and gentlemen, I am from the country which Willie loves. I am from the United States of America. This is the land that Willie loves. He loves the United States. He loves the system. Let me tell you about America. The mountains are beautiful. The prairies are great. The lakes are wonderful. Beautiful deserts. America is a beautiful country. But we have tens of millions of people living in poverty. We have millions of people who are homeless. We have millions of children that are poor. We have a lot of people that are working poor. We have a lot of people who are unemployed. This is a market economy. And this is the kind of economy that Willie loves. Now, I just described America, but what about Finland? Okay, we don't have millions, we have tens of thousands of people living in poverty. Our young people are being marginalized. Our homelessness is increasing. And our public sector is shrinking. Sounds like America to me. Willie is winning. His ideology is winning. I'm gonna look around here. I see some people from the Left Alliance, perhaps. You're with Willie. I see green people, you're with Willie. Because your parties are supporting Willie's party. In terms of policy. Now I think the Finnish people need to hear the truth, Willie. Willie is a Washington consensus man. 2 weeks ago, Jutta Urpilainen, Erkki Liikanen, Olli Rehn, and Heidi Hautala, they were in Washington, they were at the World Bank IMF meeting, and they were discussing the Washington consensus. Now your media is not going to tell you that. But if you Google Washington Consensus, WHO, you'll see Willie. And the second part of that Washington Consensus is to cut the public sector. That's Willie. Now, I want to say one thing. I'm going to finish right now. I was on the Hakaniemi tour and I met this man. And he had a book. It was about the 60th anniversary of the Communist Party of Finland. And there was a picture there in that book. Well, it was History of the Communist Party of Finland. There's a picture there on the 60th anniversary. And I looked at that picture from 1978. And the Olympic Stadium was filled with people with red flags. That stadium was filled with people with red flags. And you know what I said? I said, I would rather be living in Finland in 1978 and to be with those people, because obviously they have a certain love for humanity, than to be in Finland today so I could be watching American Idol, Finnish Idol, Voice Kids, The Voice of Finland, the model shows, Gordon Ramsay, all of these social Darwinistic reality TV shows. I would rather be 1978 Finland with the red flags, feeling that people actually care for each other,
than the Finland which we have today, where people don't give a shit about anybody. Kiitos tästä puheenvuorosta. Joudun ensinnäkin tuottamaan pienen pettymyksen. Ensinnäkin, vaikka epäilemättä isänmaasi on sinulle rakas, niin se ei ole minulle noin rakas. Minulle rakas on tämä pienoinen Suomi täällä, jonka luontoa, kieltä ja kansaa minä kyllä kovasti rakastan, ja minä olen vähän huolissani, mihin suuntaan se on menossa. Lisäksi mä en myöskään oikeastaan ole mihinkään tiettyyn valtiojärjestelmään tai valtioon kovin kiintynyt. Minusta sitä paitsi Yhdysvallat ei ole ollenkaan niin auhoisen markkinatalousyhteiskunta kuin mitä annat ymmärtää. Kyllä sielläkin velkaantuminen, julkinen sektori ja asteittain hiipivä valtiososialismi on ottanut hyviä askeleita eteenpäin, etenkin nykyisen presidentin aikana. Joudun kuitenkin lohduttamaan teitä siltä osin, että mikäli tällainen kehitys miellyttää, niin Suomi ei ole ollenkaan menossa siihen suuntaan, mihin Ville ehkä toivoisi, vaan kyllä täällä se kehitys, mikä Yhdysvalloissa on iduillaan, niin täällä me ollaan siinä jo pidemmällä ja Kreikassa siellä ollaan jo hyvässä vauhdissa siinä, eli kyllä täällä se julkinen sektori paisuu. Siitä tohtisin kuitenkin epäillä, että punalippujen kanssa Neuvostoliittoa sympatiseeranneet ihmiset olisivat jotenkin enemmän olleet ihmisyyden asialla kuin nykyiset sukupolvet. Väittäisin, että vaikka siellä epäilemättä oli paljon hyvää tahtoa, niin myöskin aika paljon sokeutta niille aika julmille ihmisoikeusrikkomuksille, mitä idässä tapahtui. Kuitenkin täytyy todeta se, että Yhdysvallat on omalla verrattain vapaalla järjestelmällään onnistunut myöskin tuottamaan aikamoisen määrän vaurautta, joka on kyllä levinnyt paitsi omassa yhteiskunnassa, niin myöskin ulkopuolelle, mistä itse asiassa täytyy tähän Yrjö Hakasen aiempaan puheenvuoroon vielä todeta muutama sellainen huomio, että talouden tuottavuus on kyllä kasvanut, se on aivan totta. Ja työn tuottavuus on kasvanut kovin paljon. Ja tämähän on nimenomaisesti markkinatalouden erinomaisuuden ansiota. Se, että meillä on taloudellista kannustinta, meillä on intoa ja syitä tehdä innovaatioita, joista ihminen pystyy myöskin hyötymään. Tämä on luonut erilaisia teknisiä innovaatioita, joka on kasvattanut työn tuottavuutta. Myöskin Yrjö Hakaselle täytyy todeta se, että jos ihmiset viettävät kovin paljon aikaa investoidessaan erinäköisiin imaginäärisiin, spekulatiivisiin, sofistikoituneisiin markkinainstrumentteihin, niin se on aivan totta, että ennen pitkää kupla puhkeaa, mutta silloin kun se kupla puhkeaa, niin ensimmäisenä rahansa menettävät kyllä ne, jotka tällaisiin kikkainstrumentteihin ovat rahansa sijoittaneet, ellei toimita sillä tavalla kuin miten Euroopassa ja Yhdysvalloissakin on toimittu, että ollaan lähdetty pelastamaan pankkeja ja pelastamaan liiallista riskiä ottaneita sijoittajia ja pankkeja. Tämä on väärin ja tästä me ollaan Yrjö Hakasen kanssa kyllä aivan samaa mieltä, että näin ei pidä toimia tai muuten kannustimet ottaa entistä suurempaa ja hallitsemattomampaa taloudellista riskiä myöskin yhteiskunnassa kasvavat. Täällä on useampi puheenvuoro nyt pyydetty. Marko. Joo, kiitoksia. Mä oon Marko Korvala, tiedonantajan päätoimittaja. Tää on aika hauskaa, että Ville otti tämän ihmisyyden asian tässä esille. Nimittäin, se on ihan totta, liberalismihan on omistajuuden, yksityisomistuksen ideologia. Ja jopa niin pitkälle, että silloin kun liberalismi syntyi, niin nämä liberalismin oppi-isät piti kynsihampain kiinni oikeudestaan omistaa orjia. Ja tämä on ollut tämän niin liberalismin, voisiko sanoa, pitkä kaari tämä ihmisten omistamisen ideologia. Siinä vaiheessa, kun liberalistilta kiellettiin, sanotaan näin, että tuli epäsuosituksi orjien omistaminen, niin tämä omistusaate, asenne siirrettiin palvelusväkeen ja työvoimaan hyvin yleisesti. Mutta onneksi sitten siinä 1800-luvun myötä, teollisuuden myötä, rupesi kehittymään työväenliike.